Thank you.
Thank you.
Seuraavaksi Jani Petäjä Scanialla numerolla 205. Huumeita tapahtuma, mikä oli tänään meillä Kukon koivussa, ja tää on sen palkinnon. Ja tosiaan muut autot luokassa on tasapeli. Siellä oli Jani Petäjä numerolla 205. Saksit kovemmalle. Kovemmalle. Mä puhun vähän kovempaa. Jos. Elikkä numerolla 205 oli Jani Petäjä. Ja jaettu sija oli siis saman verran ääniä molemmille. Ja Hemmo Hieta Pohja numerolla 206. Onko kumpikaan paikalla? Jani Petäjä, Hemmo Hieta Pohja. Eli siellä oli Scania ja Lada. Jaettu sija muut autot puolella. Scania lähti kantelee huonekaluja, niin sanoo. No, ne lähetetään eteenpäin sitten. Sitten olisi tuo jenkkiautoluokan voittaja. Katsotaan, onko hän paikalla. Elikkä Jonne Aattula. Aattula. Joo. Dodge Ram 2500. Numerolla 102.
Onko Jonne paikalla? Jonne Aattula. Aatula. Onko auto? Eikö ole hänkin paikalla? Ei mitään, laitetaan palkinnot eteenpäin. Kiitoksia paikalle olijoista ja ensi vuonna katsotaan sitten asuudestaan, mitä